Ensimmäisenä tulee mieleen se, kun esityksen lopussa seisoo tuolla Fristinkirkon katolla harjan reunalla ja sitten näkee sinne torille ja sinne mäkeen sen väen paljouden. Et kyllä tätä elokuvaversiota niin todella mielenkiinnolla odotan ja uskon että se tuo siihen kyllä jonkun uuden kulman, mielenkiintoisen kulman. Tässä mun mielestä niin kuin humaanius koko tässä tarinassa ja sitä kautta nimenomaan, että tässä on tämä kaupunkilaiset mukana, niin tuo tähän jonkun semmoisen väännön, että uskon, että on kenelle tahansa mielenkiintoinen kokemus katsoa tämä elokuva. Mutta tiettyjen voimakkaiden kohtausten takia en suosittele tätä pienimmille lapsille. Mutta tästä produktiosta niin kyllä mulla ensimmäisenä tulee niin kuin lämmin muisto tästä koko työryhmästä. Se oli jännä, että vaikka porukkaa on niin kuin yli 200 ja voisi kuvitella, että se on semmoinen massa, jotka siellä puurtaa toisiaan morjestamatta, niin se oli kyllä niin kuin harvinaisen intensiivistä yhteen hiileen puhaltamista se touhu koko tämän ison porukan kanssa. Vapaaehtoiset oli kovin innoissaan siitä, mitä mä tein, ja mä olin innoissaan siitä, miten he antoivat panoksensa. Ja yritin kannustaa ja sitten välillä ammattilaisena vähän opastaa ja ohjeistaakin. Kyllä siellä jokainen, niin kun oli sitten puherooli tai muuten puhumatta mukana kohtauksissa, niin kyllä se panos oli todella hatunnostoarvoinen. Yksi teistä 12, se joka kastaa samaan vatiin minun kanssani. Se kontaktointi yleisön kanssa, se oli erittäin jännittävää ja hieno kokemus, että jotenkin mä koin, että mulle henkilökohtaisesti tämä tapahtuma oli semmoinen, että sieltä niin kuin näytelmän sisältä käsin, kun mä niin kuin katsoin sitä yleisöä, menin aika lähellekin välillä, niin koin jotenkin, että niin kuin, mä oon niin kuin näin valtavalla porukalla saatu lahtelaiset niin kuin yhteen tänne ja ollaan yhteisen asian äärellä. Ja siellä oli todella upea niin kuin keskittynyt olo, että niin kuin tori oli niin kuin aika hiljaa ja kadunvarret aika hiljaa ja sitten kun otti kontaktia yleisöön, niin näki, että tässä ollaan nyt jonkun niin kuin yhdessä niin kuin hyvin erityislaatuisen asian äärellä. Että mutta tästä edes, ihmisen poika on istua Jumalan voiman oikealla puolella. Uskoinen, frieri. Sinä siis olet Jumalan poika. Sitten kun huomasin, että on semmoisia, jotka sattuu olemaan niin kuin vastaanottavaisella tuulella siinä niin kuin yleisön puolella, niin kävin siinä niin kuin ottaen kädestä kiinni tai siunaamassa silloin, että mitä niin kuin, mitä rooliin kuuluu. Ja niin kuin, että huomasin, että jos joku haluaa mukaan siihen immersiivisyyteen, siihen vastavuoroisuuteen, niin mä käytin sen tilaisuuden kyllä hyväkseksi. Toivon, että on ollut sinne katsomon puolella yhtä lailla hieno kokemus kuin mulle siellä roolissa kohtauksissa. Seurakuntayhtymä satsaa tällaiseen ja on tämmöisen niin kuin järjestää tällaisen, on todella, todella arvokasta kaupungille. Ja sitten niin kuin ajattelee valtakunnallisesti, että ei näitä nyt joka kaupungissa tai kylässä ole, varsinkaan tällaisessa mittakaavassa, mitä täällä Lahdessa, että suuri hatunnosto ja toivottavasti tämä perinne pysyy ja jatkuu. Mutta ehkä se niin kuin enemmän on mulla henkilökohtaisesti muuttanut jotenkin sitä, että miltä minusta nykyisin pääsiäinen niin tuntuu ja mitä mulla tulee sitä mieleen. Että kyllähän mulla on niin vahva jälki on jäänyt näistä esityksistä, että se jotenkin sen varmasti tulee joka pääsiäinen niin kuin jollain tavalla muistamaan.